lähteä toteuttamaan lapsuuden haaveita ja alkaa luistella naismoodissa, vaikka syntyperäisin oinkin mies. Ja sieltä on niin kuin 9 vuotta aikaa, eli siihen 9 vuoteen sisältyy aika paljon. Eli kun lähdetään ihan nollasta, niin ihan jo sitä, että pysyy pystyssä 2 jalalla, pysyy pystyssä 1 jalalla ja sen jälkeen rupeaa niin kuin uskaltamaan tehdä jotakin siellä jäällä. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa kisaamaan. Ja... And then he turns into Zedon of the Warrior Princess on ice here, I guess. He's probably better a figure skater, but the lights were on, you know. Pretty good here in the empty arena, but when the lights go on, Antalainen, he just didn't have it, I guess.